muihin kertoo. Tämä on meikäläinen Markus ja tää tulee kahdelta ihmiseltä, kahdelta ihmiseltä tulee tai niin videoita, mutta tää pitää kuvata ja silleen, että paljon tulee olemaan videoita, kun ei tässä kahteen vuoteen kuvattu kolmella edellisellä tai niin noilla, mitä nyt ne olikaan kanavilla. Ei ollut paljon tilaa, ei 8 tästä tällä hetkellä on, mutta löytyy ainakin se kylä, mitä etinä. Täällä asuttautuu tänne, tää on nyt mun pöllitä sängyn täällä. Kiitos. Joo, sä et nähnyt mitään, mä en ota mitään. Joo, kelpais kyllä tehdä jotain muutakin tavaraa. Veristö. Hei, lyötä mua. Lyötä mua. Et sä lyö mua, okei. Mitä sulla on? Oho. Oho, sori. Älä tapaa mua. Ei niin, tossa oli toi vaihda juttu. Täällä ei ketään ot. Nothing interesting, no me täällä lähtee täältä on hiekko kyllä. Eikä tää on puuja. Ihan sama, mä en tiedä. Jäävuori, jäävuori. No niin, mä menen sinne asumaan. Ai. Ai. Nyt jos joku jääkarhu tulee syö mut, niin... Sitä karhua ei ole sen jälkeen enää olemassa, kun mä löydän sen uudestaan. En voi olla. Tähän tulee sun kämppä. Voi itse. Mä haluan pois siellä. Mitä ne voi tehdä? Ka. No niin, mä haluan pois. Tää on niinku ihan random pelailua, mutta vois vaihtaa luovalle täällä. Pitää saada tähän, näin tulee se talo. No niin, jatka peliä. Pääomaa tekee sitä taloa. En tiedä mitä taloa. Ja randomilla. Tästä tulee nyt hirsipuutalo. Tää pitää sitten yö selvitä. Mähän on luovalla, niin ei tässä kuolla. Poiska. Noin. Jäi. Mä olisin ihmettänyt, että ei tässä ole varmaan ketään tilaajaa. On tässä pari, mutta nolla näyttä kertaa vielä. En mä tiedä, mitä mä hypisen. Paskaa videomateriaalia. Menee mainokset. Riippuu. Tilatkaa silti ihmiskanava ja siis jaksatte katsoa tätä videota. Tai tämmönen ihan lyhyt vaan, kun tässä mä yritän rakentaa joku. Tää taitaa olla tässä, koska en mä jaksa enempää kuvata. Se olisi moikka.